Nyt ettei mene ihalle. Koi kiitos, että annat puolestaan pallon. Kiitos, kiitos. Kyllä teit niin ikävän tempun, kun mulle te vain pidätte sitä yhtään koko ohjelmasta enää. Kuuteen sekuntiin sä menit kaikki nurin. Joo. Ja nytpäs kävi niin, että tässä on vain 2 tunnin haasteita tänään tässä lajissa. Ai tänään? Niin. No eikö te ei tänne mene ihan läpi? Nyt mä kysyn, että oliko mahdollisesti 2-3 vai 4 tunnin haasteen? Joo. Monenko? No 4. No niin, ehkä kun arvuutteli semmoista. Nimittäin se on uusi ennätys. Sä teet tässä uuden ennätyksen tässä lajissa. Juu. Että sillä tappaa. Siis 4 tunnin haaste. Mutta kyllä sitten naura, jos mä tein 5 sekuntia samaa. No niin. Ei oo mitään. Kyllä sit tänään menee niin läskit nää lajit, että ootte jo tässä vaiheessa päällä. Tämä tietää pahaa sulle. No niin, aika alkaa. Nyt! No ei millään. Oi, en millään kerkiä. Ai. Miks mä potkasin oli sen? No älä pitää palloa kuljettele. Oi hitku. Keitä se oli? Joo, kyllä se nyt nauru maistaa, kun se nyt niin nauru maistaa. Siis onko kyllä 5 vuoteen huonoin päivä, mitä on tässä. Oho. Hei, 4000 markkaa.